allow recording? Oh no. No niin, no nyt se alkoi. Okei. Okay. No joo, haluatko nyt aloittaa? Niin, kauheasti mieli sanoa tässä, että Otto 1, mutta se ei varmaan ole. Joo. Niin. Anyway, minun ensimmäinen asiani, joka kolahti, on se, että erilaisuus on rikkaa. Joo. Aika yllättävää, mutta tuli tuolla varmaan joku 100 kertaa Niin, siinä kirjassa, varsinkin siinä alussa. Joo, ja mä nyt sanon heti, että mulla on toi sama täällä, niin ei tule sit sanottua myöhemmin uudestaan, mutta mä kirjoitin sen vaan vähän eri tavalla. Mä laitoin vaan, että se tiimi on niinku monimuotoinen, mutta se nyt on periaatteessa samaa kuitenkin. Mutta joo, just sitä, että siinä tiimissä on niinku mahdollisimman erilaisia just taitoja ja silleen, että se on monipuolinen, niin sit se yleensä toimii myös niinku paljon paremmin. Et vaikka sillä välillä tuntuu niinku kivemmalta tehdä juttuja silleen, että tavallaan, että jos on tosi samantyylistä porukkaa, niin saattaa tuntua, että se lähtee niinku helpommin liikkeelle, mutta sitten taas tuntuu, että jos sä teet aina silleen samanlaisten ihmisten kanssa, niin ei siitä kyllä tule niinku silleen yhtä tuottavaa sitten silleen, niinku, että se jää vähän junnaamaan siihen samaan juttuun sitten, kun et saa niinku uusia ajatuksia. Ja toi riippuu hirveästi niinku siitä jutusta, että onko se joku isompi projekti vai sitten joku tällainen koulu niinku juttu myös, että sekin niinku riippuu tosi paljon, että isommassa jutussa varsinkin niin on niinku rikkaus just, että se tiimi on niinku tosi monipuolinen. Kyllä. Sitten se just toi. Ja sitten mä laitoin just kans, että siitä puhuttiin just, että sitten jos ne ratkaisut on niinku yleensä paljon helpompia ja ehkä myös parempia sitten niinku silloin. Ja sitten myös, että se tiimityö vaikka yleisesti niin saattaa olla paljon parempaa niinku silloin. Siis itsellä just tuli tosta mieleen, että kyllä esimerkiksi siinä huomasi, kun just toi viimeisin tunti, missä nyt jakauduttiin niihin ryhmiin ja käytiin niitä eri tilanteita läpi, niin siinä just kun oltiin jaettu ne ryhmät silleen, niin kuin sattumanvaraisesti, niin meilläkin kun oli silleen ryhmässä, että kaikilla oli vähän eri tausta, ettei ollut silleen, niin kuin, että olisi tosi sama niin kuin, lajin edustajia vaikka tai tosi samalla taustoilla, niin sai kyllä silleen, niin kuin, mielenkiintoisesti niin kuin, eri ihmisten näkemyksiä. Joo, meillä oli aika sama, että ei kellään tainnut olla niinku samaa lajia oikeastaan. Sitten kaikilla oli niinku just joku oma juttu. Ja sitten meillä oli sit sellainen ryhmä, keillä saattoi olla niinku tosi myös niinku erilaiset mielipiteet. Ehkä sellaisia, mitä vaikka mä olisin ajatellut, että oli vaikka joku tosi selkeä tilanne, niin sitten se ei ollutkaan välttämättä jonkun mielestä niinku ihan niin selkeä. Tai silleen, niinku, että oliko se sitten ok, niin sitä ainakin meillä oli niinku tosi hyvää keskustelua. Ja sitten mä olin niinku ehkä jopa yllättynyt. Se oli tosi kiva kyllä. Ja puhutaanhan me nyt siitä edellisen tunnin. Joo, puhutaan. Se oli ne esimerkkijutut, joo. Joo, okei. No kun meillä oli taas sitten semmoinen ryhmä siinä, että vaikka tämä nyt ette tähän aiheeseen kauheasti liitykään, mutta omalla tavalla liittyy, niin että meillä oli silleen, että ei ollut oikein mitään sanottavaa osalla, niin sit se oli kauhean niinku. Joo. Musta tuntui jossain välissä, että mä olin se johtaja, kun mä katsoin sitä porukkaa, niin ne oli kaikki kääntynyt mua kohti tälleen näin. Ja sitten mä olin vaan, että no ei mitään, otetaan tästä nyt sitten vaan kaikki huomioon. Ja Niin, mutta se olisi ihan hyväkin, että jos se ryhmä oli vähän sellainen, ehkä se sitten kaipasi jotain sun tyylistä siihen. Mutta on totta, että koulussa se huomaa just silleen, niin kuin, tai että ei mua ihan hirveästi kiinnosta, että välttämättä nyt ihan hirveästi vaihdella sitä ryhmää aina. Jos joku tommoinen pienempi koulutehtävä, niin ei se niinku. Jotenkin se vie kanssa sitten välillä niinku kauheasti energiaa niinku itseltä, kun joutuu just niinku. No totta kai, kun sä oot todennäköisesti myös sellaisten kanssa, kenestä sä et niinku tiedä, että mitä ne niinku ajattelee, tai silleen, että jos sulla on joku oma näkökulma ja sitten tulee joku, että muut ei ole samaa mieltä, niin sä joudut perustelemaan sitä hirveästi enemmän versus sitten, että vaikka te tietäisitte, että mistä lähtökohdista mä vaikka tuun sen mun mielipiteen kanssa. Juu, ja siis ihan vaikka yleisesti, jos niinku miettii vaikka tätäkin tehtävää, että me pystyttiin sit sopii, tai mun mielestä sopiminenkin ihan vaikka vaan tällaisille jutuille on paljon helpompaa, jos on vaikka vähän tiiviimpi juttu, kuin sit se, että jos on vaikka isompi ja on vaikka silleen, että mä vaikka tiedän, että mistä vähän meette myös niinku etukäteen, niin sekin helpottaa sikana. Ja sit mä olin vielä niinku nostanut just tästä monimuotoisuus- ja erilaisuusjutusta, että pystyn nostamaan just niinku siihen omaa niinku työporukkaa, että meillä on niinku sellainen työporukka, missä niinku kuitenkin suurin osa on vaikka eri seuroista tullut tänne. Tai silleen sit kaikilla on joku kokemuspohja jostain muualta, niin sit se kyllä niinku auttaa ihan sikan, että sit pystytään tuomaan jostain muualta jotain, että hei, et me ollaan tehty täällä joskus näin, että pitäisikö meidän kokeilla täällä myös sitä, niin sit se on kyllä välillä ihan sikakiva, että tulee jotain sellaisia, kun ei niitä tule sit ajateltua
niin kuin muuten, että jos olisi niin kuin just silleen, että kaikki on samasta seurasta tälleen, niin ei siitä tule niitä juttuja niin kuin välttämättä ollenkaan. Niin nostin sellaisen jutun samasta jutusta. Mulla oli kans mietin silleen niin kuin joukkueen kannalta, että on nyt vissiin joku yksi meidän noista kapteeneista, niin kun meitä on 3, niin sit siinä on yksi semmoinen, että se ei ehkä ihan nyt ole samantyylinen ihminen kuin minä ja näin, mutta sitten toisaalta just on ruvennut näkemään sen asian silleen, että hän on kuitenkin silleen, että hän on sitten taas eri tavalla niin kuin hyväksi sille joukkueelle kuin minä. Kyllä. Ja niin kuin, että osaa ottaa sen silleen, että ei jotenkin rupea niin kuin kiehnäämään niin sanotusti vastaan, vaan osaa silleen mennä niin kuin työskennellä niin kuin hänen kanssaan. Mutta joo, tästä on nyt jauhattu aika kauan. Mennäänkö? Joo, no Otetaanko joltain muulta joku seuraava? Joo, no mä voin nostaa tuon seuraavan, kun mä laitoin siitä just, että kun siinä oli ihan sairaasti, puhuttiin kans just siinä alussa oikeastaan niin kuin just koko kirjankin aika paljon siitä niin kuin itsensä johtamisesta, että kun se on niin paljon itsestä ja niistä niin kuin omien tunteiden tunnistamisesta ja kaikesta, että toi koko johtajuus ylipäätään, että kun se lähtee niin paljon itsestä, mikä on kuitenkin ollut. Että kyllähän mä sen olen silleen jollain tapaa tiennyt niin kuin ennenkin tätä kurssia, mutta jotenkin kun sitä on korostettu ehkä jotenkin tosi paljon, niin jotenkin ehkä siihen on havahtunut niin kuin paljon enemmän. Että sit kun se kuitenkin auttaa aika tosi paljon niin kuin muissa jutuissa myös, että kun sä tunnistat tavallaan ne sun omat jutut ja mitä sä haluut ja näin, niin se helpottaa sikana, että sitten mä just niin kuin laitoin, niin kuin, että sit jos sä niin kuin oot jossain tällaisessa tehtävässä, niin kuin mä oon vähän tehnytkin, että sitten just se, että sä tunnistat niitä niin kuin tavallaan myös niitä sun omia tunteita ja pystyt vähän säätelemään niitä myös niin kuin sen tehtävän mukaan. Ja sitten just tavallaan se, että sit sä pystyt ehkä niitä muita ymmärtämään myös helpommin, kun sä tunnistat ne niin kuin omat jutut, niin sitten se niin kuin ehkä luo myös sellaista tiettyä luottamusta niin kuin siihen tiimiin. Jep. Joo. Mulla on jonkun verrankin tätä samaa, no yllättäen, mutta no mä oon ihan kirjoittanut tänne, että hyvän johtajan on pidettävä ensin huolta itsestään. Myös itsetunnon on oltava kunnossa, jotta voi siirtää ekon syrjään ja ottaa palautetta vastaan ilman selittelyn tarvetta. Tuosta puhuttiin just silloin meidän edellistunnilla kanssa siinä meidän ryhmässä, että kuinka niin kuin tärkeää, mutta kaikki varmaan tunnistaa itsessään sen, että kuinka vaikeaa se sitten on. Ihan sikavaikeeta. Niin, varsinkin vaikka jos tulisi jotain niin kritiikkiä, niin totta kai siinä niin kuin, se niin kuin selittämisen tarve on niin valtava, varsinkin jos se on jotenkin tosi henkilökohtainen asia sulle, mistä annetaan palautetta. Kyllä. Ja just välillä huomaa just varsinkin jossain kaveriporukoissa tai semmoisissa, kun ei siinä ole semmoista niin kuin, ei ole filtteri. Ei ole niin kuin mitään semmoista, kun just jos olisi joku tommonen niin kuin, joku tiimi tai joku tämmöinen, niin siinä nyt on usein semmoinen professional-tyyppinen juttu, että ollaan vähän niin kuin silleen, ei niin läheisiä sit omalla tavallaan kuitenkaan, niin osataan pitää se kuitenkin sellaisena vähän erilaisena, mutta sitten kun se on niin kuin ystävien kanssa niin paljon henkilökohtaisempaa, niin silloinhan se on niin kuin, siinä se huomaa kaikista eniten. Joo, ja mäkin olen, jos sanon vaikka. Siis tämä liittyy itsensä johtamiseen, mutta ei nyt just suoraan tuohon. Joo, mutta sanon vaan silti. Joo, no siis mullakin on nostettu just se, että kaikki johtaminen alkaa itsesi johtamisesta, että se on se jatkuva oppimisvaikuttamisprosessi. Kyllä. Niin se oli nostettu tuossa kirjassa esille, että voisi pitää just kehityskeskusteluita itsesi kanssa. Ja sitten silleen niin kuin mun mielestä se on aika hyvä pointti, koska just sekin, että no just siinä viime tunnillakin, kun mietittiin alkuista omaa valmennusfilosofiaa, niin tavallaan sekin, että vaikka niitä tiettyjä juttuja toteuttaa silleen tiedostumattaan, niin sitten just siinä kun alkoi miettimään, että no okei, niin kun, että tässä on mun arvot, näiden pohjalta mä haluan niin kun toteuttaa sitä mun ohjaamista ja johtamista, niin sitten siinä tavallaan alkoi suoraan niin kun vähän ainakin itse miettimään myös sitä, että no miten mä olen nyt niin kun vaikka viime aikoina, että onko nämä niin toteutunut, ja sitten just, että no, miten mä kehittäisin. Jep. No mulla on vielä just tähän niin kuin itsensä johtamisjuttuun, että kun mä oon itse kuitenkin tosi paljon silleen, että mä niin kuin teen aika paljon kuitenkin tunnepohjaisesti juttuja tai silleen, tästä puhuttiin niin kuin siellä palautumisjutussakin silleen, niin kuin, että vaikka tekisi vaikka tosi paljon kivoja juttuja, niin sekin voi olla kuormittavaa, mutta just sitä tavalla, että mä teen niin kuin silleen myös niin kuin tosi tunteella, että mä reagoin niin kuin tosi paljon myös niin kuin
myös niihin muiden tunteisiin ja sitten yritän elää mukana ja tälleen, niin sitten kokee ainakin just toi, että sitten, että omalla tapaa, että jos näyttää niin itse johtajana niin tunteet, niin se voi olla niin kuin, se voi olla hyvä ja huono juttu, tai mä koen sen, että jos sä niin kuin näytät sen, niin sitten sä tavallaan näytät sitä, että hei, tää on ihan ok, ja tää on niin kuin silleen, että jee, näyttäkää teki, mutta sitten toisaalta, jos on välillä vähän niin kuin liian tunteellisesti jossain, niin sit se voi olla myös silleen, niin kuin osaksi myös silleen huonoa, että sit kun sen johtaja pitäisi kuitenkin olla sit omalla tapaa sellainen esimerkki, tai mulla on ehkä silleen niin kuin kylmä niin kuin näkökulma, että sitten välillä niin johtajan niin kuin ei ehkä saisi olla sitten ehkä niin sellainen tunteellinen, mutta mä en tiedä, nämä on vaan sellaisia pohdintoja. Se kyllä riippuu hirveästi just siitä tiimistäkin, missä on ja minkä asian tiimoilta esimerkiksi tehdään töitä, mutta mulla on täällä samaa, mitä just sanoit, että johtaminen omalla esimerkillä on johtajan tärkein piirre. Kyllä. Sitten just toi, että mitä nyt on nähnyt varsinkin tuolla kunnalla, kun oli siinä työharjoittelussa, niin kun siellä oli kuitenkin se sivistystoimen se niin kuin johtaja, en nyt muista mikä hänen nimikkeensä oli, niin. Ei vaan voi kommentoida just vaikka kaikkia asioita tai sanoa edes välttämättä silleen omaa mielipidettä, tai vaikka sanoisi, niin täytyy kuitenkin olla silleen, että hei muistakaa, että en nyt sitten välttämättä ihan sanonut tätä, tai jos joku kysyy, niin en sitten kertonut, tai tiedättekö tälleen, että ja just noissa, niin kuin, että täytyy olla välillä tosi niin kuin, silleen kylmäkin tai jotenkin. Ja just mä oon huomannut, että mulla on aika isoja ongelmia sen kanssa, että kun mä en oikein osaa pitää niin kuin mitään silleen, että kun mä kertoisin hirveän mieluusti aina kaiken. Se on niin semmoinen rehellisyys on itselle niin kuin semmoinen tärkeä arvo, niin se on, niin kuin, se on tosi vaikeaa. Että niin en tiedä, miten sitä tulevaisuudessa, että sitä joutuu kyllä harjoittelemaan aika paljon. Mulla on tosi sama, ja sitten mä olin vielä niinku nostanut sellaisen, että sitten vaan kun mä sanoin, että mä tiedän, että mä oon niinku just tosi tunteella, ja sitten jos oon tosi tunteellinen, niin sitten mun mielestä se on taas ihan, että sitten kun mä tunnistan sen, niin sitten se on niinku taas tosi hyvä, ja sitten jos mä niinku tunnistan myös niinku muista niitä tiettyjä tunteita, että mitkä asiat vaikka herättää niinku tosi paljon tunteita, niin kyllä se niinku myös auttaa sit ihan sikana, että sit jos tulee joku niinku haastava tilanne, ja sitten mä tiedän vaikka just, että hei, mä niinku on nyt tosi tunteella, niin kuin tässä, niin sitten ne auttaa jotenkin omalla tapaa kuitenkin käsittelee niitä. Ja siinä tänäänkin oli sellainen tilanne, missä jouduin niin kuin tosi paljon miettimään, että miten muotoilen yhden viestin, koska se kävi mulla niin kuin tosi pahasti niin kuin tunteisiin, koska se oli mulle niin kuin tosi tärkeä asia, mutta sitten mä halusin kuitenkin ilmaista sen, että tämä ei ole mun mielestä ok, ja mä olin niin kuin tosi silleen, niin kuin, en tiedä, tosi ärsyntynyt siinä tilanteessa, niin kyllä mun piti niin kuin tosi paljon miettiä, että miten mä sen viestin niin kuin laitan, koska se oli just tällaiseen ryhmään, niin se oli sika vaikeeta. Sitten laitoin vaan lyhyen ja niin kuin ytimekkään viestin ja en niin kuin silleen antanut niinkään niiden tunteiden sit ehkä niin paljon näkyä siitä, mitä oikeasti tavallaan sitten kuitenkin oli. Mutta en tiedä. Mä en tiedä, oletteko te koskaan huomannut sitä, että semmoiset ihmiset, jotka on ollut niin kuin siinä johtajan asemassa jonkun aikaa, niin ne on tosi tietyn tyyppisiä. Ne on omalla tavallaan, kun ne osaa sen jo sen semmoisen ottaa etäisyyttä. Ja sitten ne on välillä tosi rauhallisiakin. Tai vaikka ei olisikaan, niin ne on silleen tosi varmoja itsestä. Just sen takia, että mitä tuossa nyt ainakin sanoi ja itsekin mietin, ja varmaan Pinjalla on ollut samoja juttuja mielessä, että, että se semmoinen itsensä johtaminen, kun se on kuitenkin sit niinku kohtuullisen hyvällä tasolla jo sellaisilla tyypeillä, koska eihän sitä tulisi mitään, jos ne johtaa minkäänlaista organisaatioa, millä on niinku tavoitteita tai mitään muuta vastaavaa, niin eihän niin koskaan päästäisi, jos ei se tiimin johtaja niinku olisi mitenkään niinku osaava vaikka. Ja kyllä. Se on niinku, se tulee esille ainakin itse olen huomannut. Kyllä. Nyt taas tuli hirveästi tästä yhdestä aiheesta, mutta mä en muista muuten edes, että me alettiin kuvaa. Mäkin rupesin miettimään, että en mä oikein näyttää se vissiin. Ehkä siinä 4.1 suunnilleen alettiin kuvaamaan. Okei, joo, no sitten seuraava. Joo. No siis, mulla oli nostettuna tuosta yksilöiden johtamisesta. Se vähän tuli tosi jo esille, kun mainitsitte sitä omalla esimerkillä johtamista muun muassa. Joo. Niin, että siellä kun on mainittu just jotain tavoitteiden asettamista ja että palautteen antamista, osaamisen kehittämistä, kommunikointia, motivointia, niin sitten siinä mun mielestä oli just hyvä nosto siitä, että kun sun pitäisi osata valita se sun johtamistyyli
just sen perusteella, että mikä se sun johdettavan osaaminen, motivaatio, itsenäisyys ja sit se sitoutuminen on. Juu, Että just se, että oot sä enemmän ohjaava vai oot sä sit silleen, että sä osallistut vai delegoit siellä, juu. niin toi on mun mielestä tosi iso niin kun, juttu siinä, että jos sä johdat, koska sitten jos sä yrität sitä samaa tyyliä pakottaa niin kun kaikille koko ajan, niin ei välttämättä toimi kovin hyvin. Juu, ihan totta. Ja kyllä mä niin kuin ainakin huomaan sen, että vaikka niin kuin omalla tapaa hoitaa kaikkien asioita, missä hommissa nyt niin kuin on, mutta sitten omalla tapaa, kun siinä just nimenomaan on näitä yksilöitä, että on sellaisia, ketkä niin kuin hoitaa kuitenkin sit ihan eri joukkoiden asioita, niin kyllä mä niin kuin huomaan sen, että kyllä mä niin kuin, myös niin kuin hoidan heidän kanssaan asiat eri tavalla. Että niin kuin kyllä siinä pitää huomioida myös se, että heistä 2 niin on mua esim. Vaikka jonkun verran vanhempia, ja sitten heistä osa on vaikka mua jonkun verran nuorempia, ja sitten ehkä osalla on vaikka enemmän niin kuin kokemusta, ja sitten joilla on ehkä ei niin paljon, niin kyllä mä niin kuin ainakin huomaan sen, että jos mun pitää olla vaikka vähän tiukempi jostain jutusta, niin kyllä mä niin kuin huomaan, että miten mä niin kuin laitan ne, että on niissä eroja. Että sit ne jotkut toimii niin kuin toisille helpommin, ja sekin on vähän sellainen, että mihin on niin kuin sit vähän pakolla myös pitänyt oppia ja opetella, että hei, ja huomannut ehkä sitten jossain vaiheessa, että hei, tämä toimii tälle tyypille paremmin ja nämä toimii näille tyypille paremmin. Että sitten se on ollut myös vähän sellaista niin kuin kokeilua, mikä ei ole aina hyvä, koska sitten se ei ole just johtanut ehkä niin parhaisiin niin kuin sillänsä tuloksiin. Mutta nyt kun tietää, että mikä toimii niin kuin joillekin paremmin, niin nyt niin kuin pystyy just tolleen paremmin sitä yksilöä sit myös ohjaamaan omalla tapaa. Mutta se vaatii myös tutustumista hirveästi. Niin et voi niinku vaan silleen, että no mä en tunne tota ja tehdään nyt vaan näin. Jep. Siis itselläkin just ehkä kun on ollut siellä valmennushommissa, niin esimerkiksi just toi delegointivaltuutusosuus, niin ihan vaan se, että sä oot silleen harrastajille, että suunnitelkaa vaikka tämä osa ohjelmasta nytten, että tämä osa aikaa, keksikää joku juttu tähän, katsotaan yhdessä sitten, että niin kuin ja näin. Osan porukastakaan toimii tosi hyvin, osan kai ei toimi ollenkaan. Joo, just toi. Joiden kanssa pitää olla enemmän sille, että sä vaikka itse olet osallistumassa, että vähän niin kuin johdattelet siellä, että hei, että olisi vaikka tämmöinen mahis tai tällainen mahis, sitten toiset on taas ihan innoissaan, kun pääsee tekemään kokonaan itse. Että kyllä se niin kuin huomaa, että eroja on. Kyllä. Tämä on just varmaan niin kuin kaikkien meidän helpoin peilata johonkin tällaiseen urheiluasiaan, kun siellä ollaan kaikki jonkun verran oltu yhdessä. Joo, mutta sehän on just mitä ainakin sanoin, sehän on ihan älyttömän hankalaa niin kuin monellakin tavalla. Se, että sulla on niin monta roolia vaikka valmentajana, se, että sä oot niille niin kuin vaikka sun valmennettaville, niin sun täytyy olla pelkästään sen yhden valmennuksen aikana myöskin monta asiaa usein. Että sä saatat, ja mitä nuorempiin mennään, niin melkein sitä enemmän myöskin. Totta. Tai no, Kyllä. Anyway, koska siellä saattaa tulla semmoisia tilanteita justiinsa, että siellä voi olla oikeasti tosi vaikeitakin asioita, että täytyy mennä tosi lähelle sitä toista ja silleen olla melkein semmoisella ystävyystasolla, mutta sitten taas sun täytyisi olla niinku just valmentajana ja just viedä se harjoitus eteenpäin, jolloin sä oot silleen vähän kauempana, mutta sitten sä kuitenkin vaikka koko ajan tsemppaat samalla niitä, jolloin sä oot taas niinku meet vähän lähemmäs, mutta sitten siellä saattaa samalla tulla niin semmoinen kysymys, mitä vaikka meillä tuli, että, että milloin tulee kokoonpano tai että onko tietoa, tai tiedättekö jotain tämmöisiä kysymyksiä, missä on taas sitä, että sun täytyy olla jämäkkä ja sä et välttämättä voi kertoa mitään, niin sun täytyy taas etäännyttää ittees kauheasti siitä porukasta. Joo, noi on ihan sairaan vaikeita kyllä siis välillä, kun just niin kuin noissa nuorissa tai oikeasti niin kuin pienissä lapsissakin, niin siis sun pitää tietysti tilanteessa olla niin kuin toinen äiti periaatteessa, ja sitten jossain tilanteessa sun, niin kuin, että sun on vähän niin kuin pakko olla oikeasti niin kuin tosi tiukkaa, että ne on kyllä niin kuin tosi vaikeita, mutta sitten jotenkin pitäisi oppia pitää se linja, että missä tilanteissa ollaan sitten kumpikin, niin sitten se auttaa lapsia, mutta se on ollut ainakin itselle sikavaikeaa just, että no kumpi mä oon missäkin tilanteessa, mutta uskon, että se kyllä kasvaa sitten selkeämmäksi kyllä, kun vaan tekee. Okay. Sitten. En vissiin ole enää joku 10 aikaa vai mitä? Jotain sellaista varmaan. Joo, selvä. Mä voin ottaa nämä mun molemmat, mitä mulla on täällä periaatteessa jäljellä. Eli
ensimmäisenä täällä on, että tärkein tiimijohtamisen kulmakivi on tiimin tarkoitus. Joo. Ja no se nyt on semmoinen, mä en tiedä, onko tämä niinku ihan yleistietoa, mutta silleen, tuossa näin kun lueskelin tätä kirjaa ja tässä nyt muutenkin on mietiskellyt, että näitä tiimejä sun muita, niin eihän, no siinä oli just siitä, että se on ihan perusasia niin kuin sinänsä sen tiimin kannalta, mutta sitten, että ethän sä niin kuin, sehän on niin kuin ensimmäinen askel siihen, että sä sitoudut siihen tekemiseen, on se, että sä tiedät sen tarkoituksen, että mitkä teidän tavoitteet on ja sitten roolit ja vastuut. Että eihän ilman sitä oikein mistään tuu mitään. Ja just se, että on ollut myös semmoisessa joukkueessa esimerkiksi, että missä niin oli silleen, päätettiin tavoite, mutta sitten ristiriita tuli siinä, että mun mielestä ei tehty niin kuin asioita sen eteen, että mikä se niin kuin tavoite oli. Että se on niin kuin tosi haastavaa. Voi tulla tommoinen ongelma siinä. Kyllä. Joo, toi kyllä nousi itsellekin esiin, kun luin, että se, että kun oli mainittu, että tavoitteet, niiden asettaminen ja niiden toteutumisen seuraaminen, niin omassakin joukkueessa oli sitä kokemusta, että siellä vaikka oltiin silleen, että no joskus niitä kunnon tavoitteita olisi asetettu, että ne oli semmoiset tosi niin kuin, ei niin konkreettiset. Ja sitten joskus oli, että asetettiin tavoitteita, mutta sitten niiden eteen ei tehty sitä duunia tai ei seurattu, että toteutuuko ne. Ja joskus oli myös sitä, että tai niin kuin, joskus saattoi olla harrastajien puolelta, mutta usein saattoi olla myös valmentajien puolelta. Että sieltä ei niin kuin oltu silleen, että nyt laaditaan meidän yhteiset tavoitteet ja sitten tavallaan ne loisi sitä niin kuin suunnitelmaa, että miten me saavutetaan ne. Vai sitten vaan lähdettiin silleen lillumaan. Ja toi on just varmaan tämä on taas niinku helpoin meidän kaikkien just silleen tuohon joukkueurheiluun just peilaa, mutta et niinku toi niinku pätee just ihan sikamoneen, että on se nyt sit mikä vaan yritys tai yhteisö tai joukko ihan mikä vaan, niin just se, että on edes joku tavoite, mitä tavoitellaan, niin se myös auttaa siihen, että se jengi pysyy edes kasassa, että siellä pysyy ihmiset, on just, että pysyy töissä, jos ne on työntekijöitä, tai pysyy joukkueelaisina, jos ne on joukkueessa, että on jotain edes, mitä tavoitellaan, kun sen ei tarvitse olla kuin joku ihan sika pieni, että ne ihmiset pysyy vähän motivoituneena. Että sitten että varsinkin jos on vaikka jotain just nuoria taas tai jotain lapsia, niin ei tarvitse olla kuin joku yhteinen tavoite vaikka, että hei, että kaikki oppii tämän pienen taidon vaikka kauden loppuun mennessä. Ja se on vaikka joku tosi pieni juttu, mutta se, että kun sitten siinä onnistutaan se vaikka palkitaan jotenkin, niin kyllähän se saa kelle vaan hyvän mielen. Tai sille, että jos siihen päästään, niin kyllä se auttaa sikana. Mä mietin justiinsa, että no siis ne välitavoitteet on älyttömän tärkeitä, mutta sitten toisaalta vielä periaatteessa sitäkin tärkeämpää olisi se, että ne niinku tuotaisiin julki ja sit niitä jotenkin juhlistettaisiin. Varmaan niinku näkyville justiinsa, että on saavutettu jotain. Varmaan ihan sikamonessa työyhteisössä on myös ne silleen piilossa. Tai että ne ei ole välttämättä edes selvillä. Että vaikka jollain yrityksellä on jotain tavoitteita, mutta niitä ei vaikka kerrota sen yrityksen työntekijöille. Se olisi ihan sikatärkeää myös sekin. Oletko joku toinen vai tuossa molemmat? Ei, sitten mulla oli täällä vielä vain kriisien tärkeydestä, että häviöt opettaa enemmän kuin voitot. Että, kaikilla nyt varmaan henkilökohtaisia jotain kriisejä on ollut ja joko työyhteisössä tai joukkueessa tai jossain koulussa tai missä tahansa, niin on se nyt ihan fakta, että sit kun niistä selvitään, niin ne on aina opettanut kaikista eniten just vaikka siitä kommunikaatiosta tai siitä, että millainen sä oot itse ihmisenä tai millainen joku muu on vaikka ihmisenä, niin kyllähän se on niin kuin aina silleen, kun rahaa laittaisi pankkiin niin sanotusti. Että. Kyllä. Ja niistä oppii niin paljon enemmän loppujen lopuksi niistä häviöistä kuin niistä voitoista. Vaikka puhutaan just aina siitä, että niitä tavoitteita tai sun muita, ja aina puhutaan silleen, että jee, välitavoitteita iloitaan, mutta esimerkiksi onhan tosi normaalia urheilussakin on vaikka se, että ei päästä niihin tavoitteisiin. Ei voitettukaan jotain mitallia, mitä lähdetään tavoittelemaan tai jotain, että meni ihan päin helvettiin koko kausi. Niin silloinhan se täytyy lähteä kasaan uudestaan, mutta sitten toisaalta sieltä on aina helppo ottaa niitä juttuja ja peilata, että mikä ei mennyt oikein ja silloin sitä yleensä muokata. Mutta joo, semmoista. Mitäs teillä muilla oli noin loppu? No mä voin kanssa sanoa vielä 2 nopeasti sille, että
No mä laitoin niistä arvojen merkityksestä, koska se oli just se vähän, mitä me puhuttiin just siellä tunnillakin nyt, että siitä valmennusfilosofiasta ja niin kuin siitä yleisesti siitä johtamisfilosofiasta, niin vähän just se, että sit kun tekee vaan selväksi itselle ne arvot ja ne, minkä mukaan sä haluat toimia, niin se selkeyttää ihan sairaasti. Jotenkin, niin kuin, että kyllähän mä niin kuin, olen vähän tiennyt niin kuin, vaikka siitä valmentamisestakin, että minkä tyylinen mä haluan olla, mutta jotenkin kun ne kirjoitti vielä paperille, mitä mä en ole aikaisemmin vaikka tehnyt, jotenkin kun ne kirjoitti vielä siihen paperille, niin kyllä se selkeytti jotenkin sit ihan sikana kuitenkin, että millaista se mä haluan, että se on se mun tekeminen tai silleen, niin se oli sairaan hyvä. Ja sitten tavallaan, että jos sä teet jossain johtamisjutussa, ja että sulla on tosi selkeät ne jutut, minkä mukaan sä haluat toimia, ja sulla on vaikka tosi selkeät jutut, miten sä haluat, että se tiimi toimii, niin se auttaa sitä tiimin sitoutumista myös ihan sairaasti. Ja jotenkin se, että niille se on sitten paljon selkeämpää. Ja sitten mun toinen oli vaan, että hyvinvointi, mitä myös jankutettiin siinä kirjassa aika paljon, että se oli niinku aika tärkeää. Täällä on vieras. Niin mä laitoin sitten, että kokonaisvaltainen hyvinvointi, että että sitten kun itse on hyvinvoiva ja näin, niin sitten pystyy hoitamaan paremmin asioita. Kyllä. Moi. Moi. No mä miettii, otetaanko me nopea kanssa vielä pari nostoa ennen kuin meillä loppuu aika? Joo, vaikka. No, ota vaan. Ehkä mä sanon mitään. Organisaation johdosta. Mun mielestä siellä oli hyvä lause, että johtajana ei kiinnosta vain oma ja tiimisi menestys, vaan koko organisaation. Että se on mun mielestä semmoinen aika osuva, että kyllä itsekin huomasin silloin, kun oli just seuratoiminnassa mukana, että en mä halunnut pelkästään, että se niin kuin oman joukkueen toiminta on, niin kuin, menee hyvin, vaan halusin, että siellä koko niin kuin seurassa menisi hyvin. Että kyllähän se niin harmitti esimerkiksi, että sit, kun siellä organisaation johdossa oli kanssa nostettua näitä, että suoritusta, osaamista, strategioita, niin esimerkiksi just se niin kuin, tavallaan itse harmitti esimerkiksi, että kun ei ollut ehkä niin kuin kunnon strategiaa siitä, että miten ne harrastajat sitten sitoutetaan sinne seuraan, että kun oli silleen uusi seura, niin sitten kun tuli korona vielä siihen, ja sitä ei oltu varmaan ihan hirveästi vielä mietitty muutenkaan, niin tavallaan vaikka, että oma joukkue, siinä pysyi ihan hyvin porukka, niin kyllä se harmitti, että se koko niin kuin, organisaation toiminta vähän kuihtui. Joo. Sitten toinen hyvä lause mun mielestä, tämä nyt ei enää organisaatiojohtamista, vaan ihan johtamisesta muuten, että jos et halua olla parempi, et ole enää hyvä. Koska se on vaan fakta, että jos sä koet, että sä olet nyt niin kuin done, sä et halua enää kehittyä, sä et halua uusiutua, niin faktahan on vaan se, että sä tulet jäämään jälkeen. Totta. Et noi oli mun mielestä semmoiset yksittäiset hyvät pointit sieltä, mitkä nyt tälleen nopeasti voi nostaa. Mulla on ehkä muuten niinku semmoisia laajempia kokonaisuuksia nuo loput nostot, mihin ei nyt kerkeä niitä oikein käsittelemään. Joo, ja mulla nyt oli ehkä noin vikat vähän ympäripyöreitä toi hyvinvointi ja nää, mutta se nyt on vaan fakta, että sitten, jos sä voit huonosti, niin miten sä voit johtaa ketään muutakaan hyvinvoivaksi tai mitään muutakaan. Jep. Ja kyllähän siinä oli just puhuttu paljon siitä niin kuin kokonaiskuntoisuudesta. Joo, ihan sikana oli siinä yhdessä kohtaa ainakin. Jep. Joo. Oliko meillä muuta? Mä en tiedä paljon tässä menee tätä aikaa. En mä oikeastaan varmaan nyt alkaa olla aika aikkaroja täynnä, mutta pääasiassahan meillä on samoja nostoja siellä. Niin. Kyllä. Mutta ainakin hyvää keskustelua oli monesta. Oli. Joten very nice. Mutta mä en nyt tiedä, mitä tää aikaa, mutta mun mielestä voi varmaan painaa stop. Joo. Mitäs tää lopetetaan? Mitäs tää painaa toi leave meeting vai mitä? En tiedä.